Opiskellut Haakaheli ammattikorkeakoulussa 3. vuosi liiketalouden linjalla ja suuntautuminen on kansainvälinen. Tässä projektissa meidän ryhmällä oli kyse näiden nostureiden varausien tätä optimaalista ostoilla, niin kuin otsikostakin näkyy. Ja meidän idea oli se, että me saatiin Excel-taulukko ja piti analysoida sen mukaan, että mitkä niinku myyvät eniten, mitkä tuottaa enemmän katetta yritykselle. Ja sitten pitäisi laskea niille optimaaliset ostoille, että kuinka usein ja kuinka paljon pitäisi ostaa mitäkin nimikettä. Ja sitten vähän vertailla niitä siihen Excel-taulukkoon ja sitten vähän parannusehdotuksia yritykselle, että jos ne pystyisi hyödyntämään näitä meidän ehdotuksia tulevaisuudessa. Opintotapana tämä on erittäin hyödyllinen, että pääsisi just tähän käytännönläheisyyteen, että yleensä nämä koulun tehtävät on enimmäkseen, että annetaan joku kuvitteellinen keissitapaus, mutta tässä on konkreettinen keissi ja konkreettiset luvut ja oikeasti niin tietää, mistä on kyse. Ja tämä loi just sitä realistisuutta tähän, että oikeasti tiesi, mikä on tekemässä. Ja kyllä tämä niin myös sitten heiltä tulee oman tulevaisuuden työkokemusta vähän vahvistaa, jos niin näitä hommia tulee tekemään. Että, yritysyhteistyö toimi erittäin hyvin, että aika avoimia olivat vastaamaan meidän kysymyksiin ja kertovat aika suoraan puheisesti, mitä me haluttiin tietää, että ei ollut mitään semmoista ns. PR-bullshittia, mitä yleensä tulee. Että ihan aika hyvin yhteistyö kyllä toimi heidän osaltaan. No, parasta tässä oli oppimiskokemuksena just se, että pääsi käytännönläheisesti tekemään näitä laskuja ja oikeasti näkemään, että pystyykö niitä hyödyntämään tämmöisessä tilanteessa, kun meillä on aika paljon enimmäkseen teorian kannalta vaan näitä opetettu. Ja sitten just pääsee ja miettii samalla, että onko tämä realistista, onko järkevää tämän verran ostaa jotain, vaikkapa jotain nimikettä. Ja ylipäänsä niin se yhteistyö yrityksen kanssa, että tämä on toinen työ, missä on ollut yrityksen kanssa näin tiiviissä yhteistyössä ja niin helposti saa kaikkea infoa. Tämä oli kyllä erittäin miellyttävä työkokemus.